Minko on selkeästi kova tulla katsoa autoa. Hyvät naiset ja herrat, Kimi Räikkönen ja Robin Räikkönen. Noin. Moikka Robin, mitä sulle kuuluu? Kuuluko hyvää? Se on puhelias kuin isänsä. Sä oot tullut isänsä selkeästi. Koulu mennyt hyvin perille. Niin just, hyvä. Vähän höpöttelen. Mutta ei se haittaa, jos kuljet isän jalanjäljissä myös niin kuin tänne kilparadoille saakka, koska me ollaan kuultu, että sä oot aika veijari ajamaan myös, vai mitä? Hymy on ainakin vallottava. Kimi, onko sulla mitään hajua, mitä tämän liinan alla on, tai tämän peiton alla on? Se ehkä vähän paljastuu, kun toi on kastunut. Niin, vaan. Satanon vettä. Sulla on joku jää Ferrari, mutta, tai jää Formula. Mm, kyllä, kyllä. Jäämiehen kunniaksi ja Santanderin 10-vuotisjuhlan kunniaksi. Kyllä Robin mahtuu meidän kanssa tänne lavalle ihan hyvin. Saanko mä pyytää myöskin tänne lavalle Kimmo Frostin? Nimittäin hän on tallipäällikkönä, apulaistallipäällikkönä, tai hän ei suostunut olemaan apulaistallipäällikkö, vaan tallipäällikkö. Kimmo, älä paljasta vielä, mutta anna vähän vihjeitä, mitä tuolla peitoalla on. Siellä saattaa olla jotain jäistä. Teemaan sopien jäämiehen liittyen, niin siellä saattaa olla jotain.